Okei, kortti täältä jostakin. Joo. Ja laita se tohon noin. Periaatteessa tässä tarvitsisi olla 2 kattomassa, mutta toinenkin kortti sieltä. Jostakin. Joo. Laita se kanssa tohon. Ja laitetaan se toinen kortti tänne jonnekin pakan pohjalle päin, se jossain tuolla, ja toinen kortti tänne pakan päälle jonnekin. Nostetaan pakka kertaalleen ja varmistetaan, että ne hävii, niin tehdään tyhmä sekoitus. Eli siellä on kortteja vähän miten sattuu. Siellä jos otetaan esimerkiksi 2 päällipoit, me saadaan 2 päällipoit. Jos me otetaan 2 takapoit, me saadaan 2 kortin takapäätä. Noin, ja sieltä kääntyy 2 korttia oikeinpäin ja toivottavasti ne on ne. Oliks nää sun valitsemat kortit? Oliks nää sun valitsemat kortit? Ei. Ei. Tämä jakaa paka hyvin 2 osaan. Tämä kertoo meille jotain, että jos me otetaan tästä pakasta 1, 2, 3, 4 kortti. Ja tästä pakasta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kortti. Niin oliks ne noin? Oliko? Ja Kai. siinä on helpompi tapakin selvittää se, meinaa, että toi kortti oli tässä pinossa. Ja tässä pinossa on vaan punaisia kortteja. Ja tää kortti oli tässä pinossa. Ja täällä on pelkkiä mustia kortteja.